No niin, olemme Rautara ja orkesterin kanssa menossa Vantaan Seutulan keittalle. Tässä on korkkilasin alunen luonnollinen uusiutuva. Nyt on syrjän sepikki, aika alkaa kullu, kun on löytynyt itselleen lasit ja veispuuki. Eki and Junkkariset. Se on masto. Koneen alla on pilkkuu valo. Oikealla. Rauhaisaa ja ratkiriemukasta rokettirommi iltaa teille. Tässä saunassa ja yli 130 astetta oli lämpöä, että huhuh. Ylälaattelu tarettiin ja nyt Porvooseen keikalle. Niin, tällaista tällä väliin, Pate ja Matti. No niin, matka on Porvoossa ja siinä on tie kuumaa ja 4G:n senaattorilla on Porvoo, Helsingin Korvoo. Seppo on hiljainen. Tein tänään rivon liikkeen tavoin. Ai. Sensorat. 9 lihapullaa ja oli liikkaa Patelle. Hirveitä leijoja. Niin me soitettiin leija. Milla? Älä remu. Noin, siinä on. Porvoo remuntalo. Porvoo remuntalo, joo, tossa ollaan. Vanha soittokaveri asuu tossa. Painu sulla vanha. Hurrikanesi ajoin. Let's see action. Let's see people. Solidaarisuus orkesterimme. Kosti kannattaa solidaarisuutta. Ja on tässä rahaa Porvossa. Vähempi osa sille toisen kulttuurin edustajille. Joo. Tämmöstä se on. Viekkää lompakko, viekkää kaikki.
Sysmää seuraava kerran, moikka! Shut up!